Kankku se pää, mut omat kädet. Ha ha ha.
On se urja. Mä en näe mitään kojaa toistaa. Perkele, kun en kerinnyt ottaa kameraa aikaisemmin käteen. Tälleen jäähdytetään ranskalaista kuumaa naista.
On se hurja. Tolle. Vittu, kun se pysyis ton tiellä, niin se ajaa. Tos meni aina toi 3. Ai, se vetää vauhtilla kun... Ha ha ha.